Valloksin tehtaalla työskennellään modernissa ympäristössä. Erityistä huomiota on kiinnitetty ergonomian ja työturvallisuuteen. Tuotanto on kehitetty Lean-filosofian opein, mikä tarkoittaa, että tavarat ovat oikeaan aikaan oikeassa paikassa hukka minimoiden. Tuotanto toimii imuohjautuvasti. Tuotanto lähtee liikkeelle levytyökeskuksesta. Keskuksia on 3. 2 servotoimista eli sähköistä ja 1 hydraulinen levytyökeskus. Tuotannossa käytetään yhteensä noin 2 miljoonaa kiloa levyä vuodessa. Tämä on kuitenkin vain noin puolet kokonaiskapasiteetista. Levytyökeskuksen tuotanto pystyy toimimaan ympäri vuorokauden. Taivutusautomaattia voidaan käyttää myös miehittämättömänä. Sen kapasiteetti on moninkertainen normaaliin särmäykseen verrattuna. Särmäysosasto on osittain automatisoitu ja sisältää 1 robottiaseman. Kaikkiaan osastolla on 12 särmäyssolua, pääosin energiaa säästäviä servotoimisia koneita. Särmäyksen jälkeen osat joko varastoidaan, maalataan tai ne menevät alihankintaan osavalmistukseen. Tuotannossa käytetty työnkierto mahdollistaa kapasiteetin jouston. Pulverimaalaamon kapasiteetti on 2,5 metriä minuutissa. Osat tai osakokoonpanot ripustetaan radalla ja ensin ne menevät pesuun. Pesutunnelin jälkeen osat menevät kuivausuuniin, minkä jälkeen ne ovat valmiita maalattavaksi. Maalauskaapin 5 ruiskua edessä ja 3 takana takaavat tehokkaan maalauksen, ja maali kiinnittyy kappaleen pintaan sähkövarauksella. Maali poltetaan kiinni teräkseen polttouunin 200 asteessa. Polttamisen jälkeen osat puretaan radalta määrätyille paikoille. Tähän kuluu aikaa vain noin 2 tuntia. Niin kutsutussa supermarketissa jokaiselle komponentille on määritelty oma paikka, erä ja laatikkokoko. Komponenttien ohjaus kokoonpanoon tapahtuu Kanban-korteilla. Sähkökokoonpano on ESD, eli sähköstaattista aluetta, jolle ei saa mennä ilman asian kuluvaa varustusta. Täälläkin materiaaliohjaus tapahtuu Kanban-korteilla. Sähkö- ja puhallinkokoonpanossa ovat tehtaan ergonomisimmat työpisteet. Pöytätasot ja materiaalihyllyt ovat säädettävissä jokaiselle työntekijälle sopivalle korkeudelle. Työpisteet on tarkoitettu kiertävään seisomatyöhön. Staattista seisomista halutaan välttää. Tällä hetkellä tehtaalla valmistuu yli 30 000 ilmanvaihtokonetta vuodessa. Yksi suurivolyymisimpia tuotteita on Vallox 110. Linjalla tehdään yksittäiskappale tuotantoa, eli tuote liikkuu koko ajan eikä synny välipuskureita. Jokainen Valloxin ilmanvaihtokone testataan. Sillä varmistetaan, että laite on turvallinen ja toimii suunnitellusti. MV-tuotesarjan testaus tapahtuu automaattisesti. Ensimmäiseksi tuotteelle tehdään viranomaisen vaatima sähköturvallisuustestaus, josta se saa tyyppikilven. Seuraavaksi koneelle tehdään toiminnallisuustestaus ja painetestaus. Niiden jälkeen kone saa pakkauksen tarvittavat tarrat ja on valmis pakattavaksi. Suurin osa tuotteista siirtyy keräilyyn suoraan linjalta ja osa varastoidaan odottamaan lähetystä. Lähettämössä on noin 2000 lavapaikkaa. Kaikki toimitukset tapahtuvat maanteitse. Vallox on panostanut tuotesuunnitteluun. Kylmälaboratoriossa varmistetaan koneiden toimivuus kaikissa ilmasto-olosuhteissa. Tehtaalla on myös oma äänilaboratorio tuotteiden äänitekniseen testaamiseen. Koko Valloxin henkilöstö palvelee asiakkaitamme.